Päätyseinän runko tehdään vasta kattotuolien asennuksen jälkeen, koska runko nousee kattotuolien yläpään tasolle. Asenna pystytolpat kuten sivuseinillekin. Ensin asennetaan nurkkatolpat. Sen jälkeen vedetään linjalanka kummankin nurkkatolpan väliin. Langalla varmistat nurkkien väliin tulevien tolppien suoran linjan. Kun päädyn runkotolpat on asennettu, kannattaa päätyyn rakentaa telineet. Rakennustelineet voit vuokrata tai rakentaa itse puutavarasta. Telineet helpottavat huomattavasti päädyn viimeistelyä ja räystäiden tekoa. Muista kiinnittää telineet kunnolla. Päätyseinän runkotolppien yläpäät lovetaan samalla tavalla kuin sivuseinienkin. Merkkaa tolppien yläpäät linjaarilla tai suoralla laudalla. Sirkkelöidessä kannattaa aluksi ajaa puun pinta kevyesti rikki ja sitten vasta sirkkelöidä puu poikki kokonaan. Silloin sirkkeli ei revi puun pintaa rikki. Loveuksen saat jälleen sahattua suoraksi käyttäen sahaustukea apuna. Kun loveukset on tehty, nostetaan yläsidepuu paikoilleen. Sahaa harjan kohdalla yläsidepuiden päät kulmaan, jolloin liitoksesta tulee siisti ja vahva. Naulaa yläsidepuut kiinni jokaiseen pystytolppaan. Naulaa yläsidepuut harjalta kiinni toisiinsa. Puristin varmistaa, ettei sauma pääse liikkumaan. Kun yläsidepuu on paikoillaan ja hyvin kiinnitetty, aloitetaan päätyräystään rakentaminen. Ensin asennetaan räystäspuut eli niin sanotut vasikat. Räystäspuut kiinnitetään laitimmaiseen kattotuoliin sekä päätyseinän yläsidepuihin. Mittaa vasikat tarkasti suorakulmalla sekä sivusta että yläpuolelta. Sen jälkeen naulaa vasikat kiinni. Tässä käytetään hieman isompaa sahaustukea. Räystäspuiden päät ajetaan samaan linjaan ja suoraksi käsisirkkelillä tai käsisahalla. Räystäspuiden päihin naulataan sidepuuksi koolinki, joka yhdistää räystäspuut ja tekee näin räystäästä vahvemman. Runkonaulaamisen jälkeen koolinki naulataan vielä pitkillä rautanauloilla kiinni.
Käytä aina mittaamisessa ja merkkaamisessa apuna suorakulmaa, jos se on mahdollista. Sivu- ja päätyräystäs yhdistetään pitkällä sidepuulla, joka yltää 3. kattotuoliin asti. Naulaa sidepuu kaikkiin näihin 3 kattotuoliin. Katso linjaarilla sidepuu suoraan ja naulaa kiinni päätyräystääseen. Varmista, että sidepuu ja päätyräystäs ovat samalla tasolla. Paikat, joissa et voi käyttää sahaustukea, varmista sahauksen suuruus tukemalla esimerkiksi sormella sahan kylkeä. Naulaa kattotuolien väliin vinopuut laudasta jäykistämään kattoa. Tässä rakennetaan pieni lisätuki, jotta lauta pysyy tukevammin kiinni. Sahaa vielä ylimääräiset pois päätyseinän runkopuiden yläpäistä. Sahauksen voit tehdä myös käsisahalla.